Terve! Aletaan pelaa. Toivottavasti se on hirveästi tuota lagia. Jees, kukas mua siellä oikein taas kattelee? Kiva, kun oot siellä. Jaha. Taas katketa. Katketa hitto yhteys. Jaha. Katsoja on yksi. Onks tää nyt? Tää on joku Venäjä, mutta mä en oo palannut tällä tällä. Niin sun täytyy mun mennä. Tonne vaan. Oho. Sieltähän tuli. Ai, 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 ai. Mutta hyvät testat nää puolustaa hyvin. Mä en pysty tota miksaamatta samaan kuin mun pelaa. Sitten nimi on Pekka kommentoi Apple tiedotustilaisuutta suorana. Mitä hittoa? Ärsyttävää. We have lost objective George. Mitä helvettiä? Voi vittu.
Nyt taisi Lyyti kirjoittaa. Ja taasko sammu toi helveti? We have taken objective butter. Mennään. Joo, tällä teistä. No sinnehän se kuoli, se on. Vittu kun menee lujaa. Tää tuo mikrofoni tuohon. Sitä jää. Oi että. Tämä näin. Tää on. Pitäis olla joku, joka mulle näitä aina tota. Tää jakaa Facebookiin. Mitä tästä muu? Hirvittävästi töitä taas nähty. Saattaa lähetys toimimaan ja. No, julkaisen nyt saatana. We have taken objective Freddy. Mitään ei taas tapahdu. No hyvä, mä makaan niinku lakanan päällä, vihreän lakanan päällä. Ihan hyvin toimii. We have lost objective Freddy. Yllättävän hyvin. Joo. Ja tästä ruvetaan pelaamaankin. Tai vai. We have taken objective Edward. Ei tuu kommenttiakaan sieltä. No niin. Mutta olis panssarilla. Saisko sä? No just joo. Miksi tää on nyt katkaistu?
pieni hetki taas. Hemmetitte, pitääkö mun ostaa se? We have taken objective apples. Ei tää täällä langattoman kautta toimi niin hienosti. Mutta vähän surkeampi laatu ehkä sitten. We have lost objective Freddy. Kolme katsoja. Hello everybody. Nyt pelataan. Täällä on jossain joku tyyppi. Tuolla. Hei. Ei tällä tyylillä. Tästä tuu mitään. Kaksi katsojaa. Tervet kaikille. Mukava, kun ootte siellä. Tää on Battlefield 1. Mä oon Lucky Pekka. Maailman paras pelien pelaaja. Katsokaa, kun mä oonkaan. Oi vit! Sinkki, sili. Ei se oo kiroillu. Pätkiikö se noin pahasti vai? Oi satana. Olisiko nyt peli? We have taken objective Duff. Oho. Green screen herkäs. We have lost objective Butter. We have taken objective Charlie. No niin, hitto, se katsoo tilannetta, jos teidän tuossa tiedä. We have taken objective George. Miltä se kuulostaa nyt sieltä sitten? Eikä tää katkennua. We have lost objective Duff. Onks tää nyt päällä vai? We have taken objective Edward. On tää. Onhan tää päällä. Hyvä. Noniin. Noniin, mä oon paski striimaaja. Huono pelaa, huono striimaaja. Mistä tää hyppäs?
oikeaan noin. Ei se oo mitään järkeä. We are losing objective mistä toikin nyt tuli tohon? Jesus Christ. Olet nyt syttäessä. We are losing objective Edward. Onks nyt tää, onks tää laatu ihan surkea? Kyllä tää ihan ok. Nonni, mistä päästäis tappamaan? Onks toi pahis? Antakaa mulle nyt, no ei, hei. Miks ei voi ikinä onnistua? Pahus on puolta. No niin huono. Aha! Hei, mitä tässä pelissä on tapahtunut, se on mulla poissa? Ei tälleen voi toimia. Ei oo mahdollista. We have lost objective apples. Mitä kommenttia tullut? Ei mitään kommenttia. Kommentti. Painakaa myös peukkua sinä, joka siellä katsot. Niin nähdään, toimiiks toi mun ihmeen counter. Sitäkään koko ilta taas väsetty. Ai. Mikä se nyt oli? Sulu. Hei, tykkäyks toimi. Kiitti tykkäyksestä. Thanks. Haittaaks mun tyyny? Se mun tyyny ei haittaa. Mitä hakee vihreä tyyny? Kyllä tää on nyt sellainen homma. Pitää ottaa toi snipu. We have lost objective butter. Snipu pitää ottaa. Noni, voitaisko mä vaihan puolta? Mä oon vissi jokunen hylkiä tässä pelissä. We have taken a bit of Charlie. Противника. Сбрось Веди суворам у нама. Siis mä oon oikeesti, mä oon niin paska. Siis oikeesti tää on varmaan sen takia, että tää on kiva katsoa, kun mä oon niin perseestä. Miten voi joku ihminen olla näin niinku kaiken puolen surkki. No niin, nyt jos ei tuu tappua enää sitä millään. No niin. Kyllä. Oho, onko mun tuolla vähän? Mä näet täältä yhtään mitään olla.
kuka tää nyt sit on, eikä ketään. Mikä se ero näillä kahdella olikaan pyssy? Oho, tostakin päästiin yli. Nyt ei oo yhtään katsojaa. What? No niin, et nähny mun ekaa tappua tässä pelissä. Sä et ollut paikalla sen. Pöllöpää. Taas on green screen irt. We have lost objective Duff. Eiks yks katsoja tullut takas? Hyvä. Kiitos kun tulit takas. Sut jäi kokemat kokonaan kun mä oon täällä. Oho! Ei kuollu. 80 meni. Turhaa. Mä oon liian kaukana tästä telkkarin näytöstä. Mä ajattelin, että on kiva makaa sohvalla mieluummin ja pelata kun... Bayonet Charge. Jaha, defeat. Ei kyllä ole varmaan, ei ole ainakaan mun vika, että hävittiin. Kyllä tää oli... Hyvin toimi. Kaksi katsoja tällä hetkellä. Kiva. Kiva kun olette katsomassa. Saa kommentoida hei ja kaikkeen. Best squad on Freddy. En kyllä uskois. Ei oo kommentteja tullut. Pelkästään mun kommentti näkyy siellä. YouTubessa kommentoidaan sillä lailla, että aloitatte sen kännykällä täyteen resoluutioon, painatte ylhäältä sitä kommenttikuvaa, kommenttisymbolia, ja sitten pienennätte sen jälkeen sen koko näytön tilasta pois. Pääsee siihen chattiin. Vähän niin kuin näin. Tuossa nyt se chatti. Chattaan teidän kanssa, jos te lähettelee sitä mun viestiä. Mä voisin kertoa teille kaikki vinkit tästä pelistä. Ja miten tätä kuuluu pelaa. Nyt käytet kiinnostaa. Oho, mousin nakan. No nyt kyllä. Missäkään mun oma tiimi?
Niitten kanssa tässä pitäisi hengää. Toinen aina. Oi. We have taken objective apples. Kyllä tää on tän OBS:n kautta tää striimaus, niin on huomattavan paljon tota vaivalloisempaa kuin ihan voiton pleikkari oman. Ja pleikkari omallakin kuitenkin saa green screen ja muut. On tää vähän hienompi, mutta on huonompi laatune. Ja sitten että mä saan joku lakipekka jutu tonne yläkulmaan, onks se mitään merkitystä. Oho, niin me lähden. Ai, kun se ei ollutkaan automaattiase. Ai että. Kuka nyt haluu näin surkeet pelaajan katsoa? Ei kukaan. No joku taas tuli takaisin. Tervetuloa surullisen striimin pariin. Antaako hevonen? Ei tästä oikeesti tuu yhtään mitään. Tää on joku Itä-Euroopan paikka. Mites Venäjällä menikään ensimmäisessä maailmansodassa? Ne luovutti sit jossain vaiheessa tuli maailman. Toi, niin tuli se vallankumous. Oho! Sain sen. Tässä olisi hyvä paikka kämpää. Otetaan kaikki nää. Kaasu. Röki ruvesi pätkittää nyt tää mun yhteyteni. Ai. Tää on niin rasittavaa, kun en mä osaa tätä yhtään. Mä spawnaan ne mun ystävän luo.
Ja nyt ollaan ystävän kanssa ihan kahdesta. Siinä oli tyyppi, mä en nähnyt sitä. Te varmaan näitte senkin. Oi video sen tää. Vois mennä noin tilauksetkin 80 yli. Se joku vois tilata mun kanavan. Ei se ole kuin yks katsoja. Mä vielä on liikaa tota falloutta, kun painan koko ajan kolmioon tota hyppyä. Sain mä jotain. Jee. Yeah. No mikä ihan turha tyyppiä. Kaikki kamatkin löytyy. Nyt juostaan koko paikalle. We have lost objective Charlie. Mia. Heija! Heija! Ei toi hevosen kanssa tosta tuu kyllä yhtään mitään. Jäpät hei ja muikkelit, komsuu. Suuri osahan on vaan hiljaisia tuijottelijoita, mut. I can also speak English if you want. I don't know, are you international or domestic? Thank you very much for your cooperation. And your love for me to watch this Lucky Pekka channel. No, ei yhtään niinku liikkunut taas tää. Hy
Kyllä mun varmaan pitäis tätä. Hankkia toi. Se striimi. Striimi. Elgato on joku semmonen HD-kaappari tai jotain missäkin. En tiedä, mä jaksa laittaa taas 200 euroa sellaiseen, kun mun läppäri on niin surkea, ettei mun läppäri ei jaksa. Noniin, totuukaa. Hyvä! Vitsi mä sain se. Oisitteko uskonut? Minä! Vastaa hevonen. Minä voitin. Nyt tarvitsis helaa just. Shit. Taas on nolla katsoja. Mitä pahaa mä oon tehnyt? Mitä mä oon tehnyt ansaitakseni tän? Miks mulla ei yhtään katsojaa? Nyt mä oon mun kaveri. Ohi vitsi. Tuonne vaan kämppiskelee. Tuu kesää, ei tuu kesää tästä nyt. Tää voi kyllä tosi huonosti ammuttyy. Voi hemmetti. Ripon logisti, get 7 skatkaan. No just joo. Ei tästä tuu mitään. Halfway there, the enemy has the upper hand. Ei osaa, niin ei osaa. No just, siinä meni toi.
Mitä? AT-rakettaan. Mikä toikea? Tommonen hemmet. Vehi. Jes. Jotain mä sentään sain taas aikaa. Ei yhtään katsoja. Turhaa, koska tässä kun ei ole kukaan katon, niin... Hittoa tuossa tässä. Mitään tekemään. Mitä nyt käy? Oh. We have taken objective Charlie. Boom, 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 boom. Yes. We have lost objective Charlie. We have taken objective apples. Missä niitä oikein on joka puolella koko ajan?
Jes, mä sain 2. Lähellä oli. Sen mut ampui toi pirulla. Tosi huonosti kyllä välipelaa toi. Siis mulla on semmonen systeemi tässä, että se tulee tän... Tää on kiinnitetty mun tietokoneeseen tää ohjain. Välipelähän tulee ihan pirusti viive. On mä kyllä muutakin paska, mut siis niinku... V-lani. Sata kiloa. Ai. Miten voi olla noin? No voi vitsin kipiä. Olisiko joku toisen? Kokeillaan medikki. We are losing. No ei oo kauan aina niin hän. Kohti on lähellä. Näitte se to. Mut taaska mikä ihan turha tyyppi. Лопади, аптечка. Ah, vittu. Vitsi, anteeks vitsi. Itse siis.
Best squad. Jälleen vaan minä katsojan. Onko se pikku kuvaa, missä se vetää oikein? We have taken objective apples. Objective Charlie. We have taken objective Butter. Kolme katsoja oikeesti. Jaha. Eikä riitä tuota noin. Tuo on hyvä pikkukuva näkyy hetki.
Se pitäisi tuo nettiä niinku kestä tätä. Heti kun mä vähänkin tein jotain muuta koneella, niin toi netti niinku alkaa. We have taken objective Duff. Tapahtui virhe. Oh, hyvä. On päällä siis. Oh, ne vissiin lennätty pidemmän. Millaisia panoksia noin kaupunaan? We have taken objective George. Yes! Yes! Hier, Mann, erste Hilfe! Was ist los? We have taken objective apples. Erste Hilfe, greif zu! Oi, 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 tuolta tulee. We have lost objective Duff. Okay.
Oi oi, conquest capture. We have taken objective Darth. Mistä se mua on? Ai tosta. No Johanna. Kaksi tykkäystäkin tullut, voi kiva. Niin se on minä se toinen. Jee, kaksi katsojaa, terve kaikki. Hello. How are you? Lucky Pekka from Finland, the best player of Battle Wave 1 in Finland. Yes. This is true. This is absolutely true. We have lost objective Edward. Halfway there, we have the upper hand. Erste Hilfe, nimm schon. Hier, erste Hilfe. Hier, erste Hilfe. We have lost objective Charlie. Braucht jemand erste Hilfe? An enemy airship is en route. Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was. An enemy airship has arrived. Danke!
objective Edward. To Freddy. We have lost objective Freddy. We have taken objective Duff. We have lost objective Edward.
lost objective Duff. We have taken objective George.
have taken objective Freddy. Striimataan. Аптечка пригодится. Ай-яй-яй. Yeah. We have taken objective Charlie. Враг, вон там! Солдат!
We have lost objective dark. We have taken objective Charlie. Onpa hieno graffattu Flori. Mitä saakeli, siinä se vaan makas eikä nähnyt mitään. Nyt ei enää yhtään katsojaa. Eli se ei laske mua niinku katsojaksi lukee nolla. Kiva, kun herätit. Oho. Sain sieltä jotain hittiä. We have taken objective Edward. We have taken objective Apples. Lost objective Charlie. We have lost objective Freddy. Kiitos kaikille, lopetan lähetykseni tähän, vaikkei sinä ketään katsokaan.